ei pahi, pahi. Päätin siis tehdä semmoisen pikkusen videopätkän Pelu Imurista. Black and Decker. Ja kuinka hyvin sitten se nähdään. Semmoinen pikkuinen pölyimuri, joka toimii. Tuvakka sytyttiin pistorasista. Ostin tämä Lidlistä 40. Eli taakkahinta oli 39,99. On se mulla ollut tällä hetkellä nyt muutama kuukautta käytössä. Toimii aika hyvin. Se on aika hyvä pikkuletku. Johto onkin ensin mukana muutaman metri, noin 4 metriä varmasti, että pääsee kätevästi joka puolella autossa. Sitten mukana täällä semmoset 2 laittava päätä. Yksi on semmonen pikkana vähän johosta kulmatesta. Pienestä kolosta vähän imuta. Sitten on semmonen levempi pää. Se on harjatkin laittaa. Aika mukava vaihtaa. Tästä nappi irti. Ops. Paine päällä, napsin kiinni. Laitan näin kiinni. Aika mukava systeemi. Putsoskin aika helppo, sen takia mä tein hoistin tästä nappi. Painat alas. Saat se pelu siitä. Anteeksi. Nyt tippui vähän reikasta ulos. Vähän väärinpäin, mutta joo. On se aika helppo putsatakin. Sitten sivusta kansi auki. Pelut ulos. Sitten sen pikkuinen sootattiin täällä. Se käännät muutaman kerran. Kyllä sen viisan pitää jos on ulkopuolella, mutta tällä hetkellä tulee vähän vesisala, että sen takia mä haluan mennä sinne ulkopuolella. Ja sitten vähän pikkuhiljaa tostakin soottimesta vähän pölyt irti, että sitten vähän sitten paineilmalla on se aika hyvä, tai sitten puhaltat tuohon sisällä saa aika hyvin ja kätevästi kaikki putsattu, uudesti kiinni, luukku kiinni ja sitten uudesti kytket on kiinni, naps, ja se taas toimii. Aika semmonen mukava pikkuinen juttu, ei ota paljon tilaa. Semmonen aika pänevä. Täällä sitten lukee 12 TC 6 amperia. On se aika tehokas, kyllä se imuu hyvin. Siinä. Kohta näette, että pikkuisen pätkamasin imuisin vähän lattiasta. Mulla on se matto laitettu tosta. Mä tekin vähän videopätkä, kuinka mä imuisin roskat pois. Aika mukava. Mä oon aika tyytyväinen näistä. Aika mukava pikkuinen peluimuri. Suosittelen lämpimästi. Hakeetakaa semmonen pölyimuri omalla autoa, ei se vetä paljon tilaa. Mutta joo, en mä siinä mitä muuta nyt tarkkaan osaa siihen kerrota lisää. Jos on jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin kommentoisin alas. Kaikki mun sivut löytyy sitä ala-alta. Blogit. Kuvakaleri, eli kuvapankki. Ja yhteistiedotkin virallisesti verkkosivulta. Että semmonen pätkä, mutta joo, nyt
laitan siihen perään muutama minuutti aikaisemmin tallennettu videopätkä, kuinka mä imun tuon pikkusta kulma tosta. Että se putsaa aika hyvin, että ei ole se mitään paha. Mun puolesta tällä hetkellä taas moikka moi ja nähtämme seuraavassa videossa.